Tänään kaadetaan turvallisesti tuommoinen koivu tosta, joka on vähän tiellä, niin kaadetaan se mahdollisimman turvallisesti oikeaan suuntaan, ettei se vaan kaatuu tämän vajain ja kärryjen päälle. Itse on sellainen tuurimetsuri, niin kyllä sen loven osaa tehdä aika hyvin, mutta se 4x5 tai 90 menee just sinne, minne pitääkin, mutta sitten on aina se yksi kerta, milloin se menee täysin väärään suuntaan. Siinä on 19 vuotta vanha Husqvarna 5-vitonen. 18-osella laipalla. Hyvä peli. Laitetaan vähän kameraa. Ajattelin, että tästä puusta pitää kokeilla saada sellainen pieni vipuvarsi. Se on parempi kaataa tänne päin ja mä voin vetää mönkiällä suoraan sitä. Se kaatuu päälle, on sen verran iso, niin pitää yrittää jotenkin vipuvartena käyttää tuommoista puuta ja tuolta sektorilta vetää sitten. Onneksi tuli narua. Kannattaa aina pitää hyvin kiinni. Hyvin kiinni. Mä palomies ote. Stoppia tänne.
ei nyt riitä. Mulla ei vaijerit riitä. Vaijeri ja kösi jää liian lyhyeksi tuolta kiertää. Se ei auta muu kuin vetää suoraan mönkijällä tuolta päin. Mulla on naruvinssi tuossa, mutta lyhyt naru, niin se on siinä ja siinä kaatuuko puu mönkijän päähän. Noin. Taas pieni kiristys sitten. Toi saa riittää. Joo, mitä ylemmäs ton vaijerin saa, niin sitä vähemmän voimaa tarvii siinä. Että se lähtee oikeaan suuntaan. Ollaan mettärajassa mönkijän. Kärry on tosi hyvä este, niin ei kukaan ehkä tuu alle sitten. Taas täältä tarvittavat välineet. Kypärä ja saha, niin päästään hommiin. Jos tän haluaisi fiksummin tehdä, niin mönkiä voisi vielä laittaa vaikka vaijerilla johonkin takaa kiinni, niin se ei lähde puun mukana sitten väärään suuntaan. Tässä täältä vielä kamera käyntiin. Se käy. Katsotaan miten on taskussa tää vinssin kaukosäädin. Tästä näkee alhaalta hyvin kun laittaa päälle, miten se rupeaa vaikuttamaan. Heti lähti vähän oikeaan suuntaan. Kiristyy. No. Nyt siinä on siellä alkujäykkyys, niin mä teen siihen pienen loven tuohon alas. Pieni vihje, miten Husqvarna kylmä saha lähtee hyvin käyntiin. Husqvarna 5-5. Tuolta vähän kevennetään ryyppy päälle. Noin 7 tiukkaa vetoa. Sitten lupaa, ryyppy pois ja yksi veto. Ja se on käynyt. 6. lupas ja 7. Siinä on pieni lovi. Pieni lovi tonne. Ehkä vähän tonne tielle päin suoraan. Mä haluukin sen mieluummin sinne. Mieluummin vähän tonne mönkijästä sivuun. Ja tässä vaiheessa voi vaikka vähän vetästä vielä. Jos se vähän antaa enemmän periksi.
sinne minne pitikin. Juuri sinne. Kyllä tällä vinssin kaukosäädö on hyvä laite. Siinä se nyt on. Meni juuri sinne minne piti. Eikä kukaan jäänyt alle. Hyvin onnistui. Katsotaan miten tässä akku riittää. Nyt olisi vuorossa pätkiminen ja karsiminen. Ja ruvetaan hommiin. Vanha rikkinäinen puhelin. -6 pakkasta, niin ne akut on hirveän hyvässä iskussa. No niin, puu on pätkitty. Onnistuin sahaamaan viltosuojahousunkin rikki.
Joo, semmoista. Viisuutta on siinä. Fiskarsike.
6 jäljellä. Neljä jäljellä. Kolme jäljellä. Kaksi isoin. Menen. Ja viimeinen. Se on siihen. Hitti kun akku. Katto riittää. Siinä ne nyt on. Kuinka saa kyytiä? Näin. Eihän ne kyllä kyydissä pysy. Tää varmaan vähän järjestellä. Siinä on nyt kuorma päällä. Saa nähdä pysyykö kyydissä, mutta lähdetään kokeilemaan. Homma tehty.